Mikki lähtee. Oh jee! Mä raiska mun mikki. Oh wait. Kuka voitti viime vuoden MM-kisat? Helvetti. Ei mitään tietoa. Ei tää tiedä. Aleksi. Veri YouTubesta. Ai niin munkin pitää vastata. Okei. Nää jotkut semmosia hyviä kysymyksiä niin. Kaikki painettaa. Correct answer was vittu mieli. Kuukii voittaa. Eikö siis on johon? Vaikka mä sanoin, vaikka mä saisin väärin. Onko Kuuki ja Monster vikas? Sitten nää... Sä laitat nää random kysymyksiä. Tarkoitatko itse Googlen vai... The correct answer was no vittu mieli. Mä painan tosta mennäänkö saunaan. Ei mun tarvinnutkaan vastata. Oh god. Aleksi on johos. Niin oikein, koska se tietää nämä vastaukset kuitenkin. Sä laitat nää random vastauksia, siinä mitä järkeä. Mikä tämä on? Surprise, motherfucker. Se on vielä vitun raapiin. Jen oli oikein! Mä sain oikein. Mäkin sain oikein! Pano sanan laskikusi. Miten se... Lempuhuone on kaikki. No niin. Oipas. Neljäs. Tätä Kenellä vai? meistä neljästä on kovin gaming setu? Sampolla. Ei! Minulla on kopi, mulla on se tää telekkari tällä ihan kotiseatti. Se on ihan väärin! Huono peli! Joo. Oh wait. Ketkä ovat Olen äänekkäimpiä minä. tässä porukassa? Magma keitto. Jep. Okei. Oh, I got it. Se ei olekaan jo eri asia. Oi. Oi boy. Onko? Miksi tämän kuitsin nimi on Aleskin Hamokai? Aleksi. Ei! Mitä mä laitoin vaan tuon oranssi ja silti tuli correct. Nyt mä annoikaan. Mä oon taas vähän, voi helvetti. Ei Maa. vitsi. Magma on johos. Mitä Maustenmies sanoo hänen Spicy Me-videolla ennen naisen kaksi sanaa? Näyttää on. Oota, mä pidän itselle pikkukuvan. Oota, mä pidän itselle pikkukuvan. En mäkään kerran. Kuki! Ei kerennyt. Ei jumaa. Mä en saanut sitä. Mäkään. Oi jumaa. Ois kertonut, että se on aika. Mä oon silti vähän vielä paskapekki. Mä tiedän. Helppoa. Mikä on Rampon ihka ensimmäinen video? Paljon. Joka swag-video. Kaikki tietää. Mitä? Ei kyllä ole. Mitä Aleksi sanoi meidän ensimmäisessä videossa alussa osoittaa Rampon? Oi vittu. Aina on tää. Voi jumala, että mä saan sen oikein. Sai se väärin. Vittu mä paskapeli. Se oli se oranssi. Paskapeli haastu vittu. Mulla on vaan 1000 points. Dash on glory! 1000 pointsia, haasta paska. Mulla ei edes 2000. Mitä Rampo rakastaa juoda? Red Bull. Ja Oikein. Red Bull. Nyt vasta 2000, haasta paska. Mä olin silloin vastaamassa 2. Kaikki saa oikein. Se koko raskaan mikki. Vaikka puhuttaa Mä tiedän. Mä tiedän kanssa. Mikä on Maustemiehen oikea nimi? Ei muuten, voinko mä tehdä seuraavana? Et. Eikö mä teen seuraavana? Onko tähän tehdä sillä, että kaikilla on yksi? No niin, valmis. Okei, eli. Kuka ei ole käynyt pari päivää suutsena ostaa Kenin ylöstä? Käsi! Jumala, se ei avus. Use musta. Mä vastasin pöllä.
Oikein. Pylly. Aki, Oh god. Adi. koska ampia. Nyt tiedätkö miksi? Napakarvoja kutittaa. Wow, hell yeah! Haista paskaa. Mä luulin, että koska Aleksi jäi. No koska Aleksi napakarvoja kutitti. Veljantonkin. Magmaa johos oho. Nyt pitää vaan. Paska. Last pitää question. vastata How did kyllä. you like this quiz? Tää oli helppo. Älä osta Tässä on niinku sinne. kaikki oikein Vitun tässä. paska, ihan kiva peskuis. Ebe!